hakija. Sille Mersulle ei ole löytynyt vielä. Siksi mä tulin tallipyörällä. Mä tuun samaan. Jussi sen pesi ja kunnostaa. Mä katun tää kautta, mutta ei tää oo pakkeen. Ja se katto aina tuosta kalisteesta. Joo. On vielä ihan maahussa. No niin, mutta se on jotenkin niin kuin vielä. Mä ihan syvälle. Noin.